Rauhan tervehdys kaikille teille. Täällähän joutuu, onko tämä alttarikade pidentynyt tänään jotenkin normaalista, ainakin tuntuu, että joutuu kiertämään tänne eteen huomattavasti pidemmän matkan kuin yleensä, mutta ehkä ne on laittanut sen tätä iltaa varten, että saa sitten ehtoollisella enemmän olla tilaa. Hyvä näin. Kiva olla täällä vielä kerran tänä keväänä. Sitten pidetään pieni kesätauko sen jälkeen ja jatketaan, jos Jumala suo, syksyllä näitä iltoja. Jo tässä kohtaa haluan sanoa, että kesälläkin tapahtuu, eli kesäkuun 14-16 päivä. Tervetuloa Kokkolan kirkkoon. Meillä on niin sanottu entinen Kokkola-aktio, mikä kulkee nykyään nimellä Sinut on kutsuttu kesätapahtuma. Ja siellä on Mika Tuovinen muun muassa tulossa meidän pääpuhujaksi ja paljon muutakin hyvää ohjelmaa. Eli suunnatkaa Kokkolaan kesäkuun puolessa välissä. Mutta tänään ollaan siis tämän aiheen äärellä, että onko epäonnistuneelle toivoa. Ja mä voisin lukea vähän pidemmän pätkän täältä Johanneksen evankeliumin luvusta 21 ja heti siitä alusta alkaen. Tämän jälkeen Jeesus ilmestyi jälleen opetuslapsilleen, nyt Tiberianjärven rannalla. Se tapahtui näin. Simon Pietari ja Tuomas, jota sanottiin Didymokseksi, ja Natanael, joka oli Galilean Kaanasta, sekä Sepedeuksen pojat ja kaksi muuta Jeesuksen opetuslasta olivat yhdessä. Simon Pietari sanoi heille, minä lähden kalaan. Me tulemme sinun mukaasi, he vastasivat. Niin he lähtivät ja astuivat veneeseen, mutta sinä yönä he eivät saaneet mitään. Aamun jo sarastaessa Jeesus seisoi rannalla. Opetuslapset eivät kuitenkaan tienneet, että se oli Jeesus. Jeesus kysyi heiltä, lapset, eikö teillä ole mitään syötävää? He vastasivat, ei ole. Hän sanoi, heittäkää verkko veneen oikealle puolelle, niin saatte. He heittivät verkon, mutta eivät jaksaneet vetää sitä enää ylös, koska kaloja oli niin paljon. Silloin se opetuslapsi, jota Jeesus rakasti, sanoi Pietarille, se on Herra. Kun Simon Pietari kuuli, että se oli Herra, hän kietoi ympärilleen viitan, sillä hän oli ilman vaatteita, ja hyppäsi järveen. Toiset opetuslapset tulivat veneellä, sillä he eivät olleet kaukana rannasta, vain noin 200 kyynärän päässä, ja he vetivät perässään verkkoa kaloineen. Kun he astuivat rannalle, he näkivät siellä hiilloksen, kalaa sen päällä ja leipää. Jeesus sanoi heille, tuokaa tänne niitä kaloja, joita juuri saitte. Simon Pietari nousi veneeseen ja veti maalle verkon, joka oli täynnä suuria kaloja, 153. Vaikka niitä oli niin paljon, verkko ei revennyt. Jeesus sanoi heille, tulkaa aamiaiselle. Kukaan opetuslapsista ei rohjennut kysyä, kuka sinä olet, sillä he tiesivät, että se oli Herra. Jeesus tuli, otti leivän ja antoi heille, samoin kalaa. Tämä oli jo kolmas kerta, kun Jeesus ilmestyi opetuslapsilleen noustuaan kuolleista. Kun he olivat syöneet, Jeesus sanoi Simon Pietarille, Simon, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä? Pietari vastasi hänelle, kyllä Herra, sinä tiedät, että minä pidän sinua rakkaana. Jeesus sanoi hänelle, ruoki minun karitsoitani. Jeesus kysyi häneltä toistamiseen, Simon, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua? Hän vastasi, kyllä Herra, sinä tiedät, että minä pidän sinua rakkaana. Jeesus sanoi hänelle, kaitse minun lampaitani. Jeesus kysyi häneltä kolmannen kerran, Simon, Johanneksen poika, pidätkö minua rakkaana? Pietari tuli murheelliseksi siitä, että Jeesus kolmannen kerran kysyi häneltä, pidätkö minua rakkaana? Ja hän vastasi Jeesukselle, Herra, sinä tiedät kaiken. Sinä tiedät, että pidän sinua rakkaana. Jeesus sanoi hänelle, ruoki minun lampaitani. Totisesti, totisesti minä sanon sinulle, kun olit nuorempi, sinä hyötit itsesi ja kuljit minne tahdoit. Mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi ja sinut vyöttää toinen ja vie sinut minne et tahdo. Näin sanoessaan hän ilmaisi, millaisella kuolemalla Pietari oli kirkastava Jumalaa.
Tämän jälkeen Jeesus sanoi hänelle, seuraa minua. Rukoillaan vielä. Herra, kiitetään, että saadaan edelleen sinun kasvojen edessä tässä olla ja saadaan pyytää sitä, että niin kuin sä kohtaat tässä opetuslapset aamupalapöydän äärellä, Herra, niin me pyydetään jotenkin, että sinä saat meidät olla kohtaamassa tänään sanasi kautta ja myös sen aterian äärellä, johon me tänään tullaan. Pyydetään, että me saadaan tänään nähdä sinusta jotakin uutta ja Herra, sinä ehkä voit näyttää meistä jotakin, mitä meidän itse pitää nähdä. Pyydetään Pyhä Henki, että tule opettamaan meitä ja tuu kasvattamaan meitä ja tuu uudistamaan meitä Isän hyvän tahdon mukaan. Tätä me pyydetään Jeesuksen nimessä. Aamen. Jos sä mietit sun omaa elämää taaksepäin, niin mä uskon, että jokainen meistä löytää sieltä monenlaisia epäonnistumisia. Ainakin mä löydän niitä useitakin. Sieltä saattaa löytyä sellaisia epäonnistumisia, jotka on tällaisia pieniä epäonnistumisia jollakin tavalla, jotka hetken harmittaa, mutta sitten me sitä käydään vähän läpi ja päästään niistä ehkä iltaan mennessä jo sitten yli. Voi olla semmoisia vähän isompia epäonnistumisia ja syntejä, mitä meillä on ollut, joita me kannetaan pidempään mukana. Ja sitten voi olla, että on asioita, joita me ollaan kannettu vuosikausia, on tullut syviä haavoja, joita me ollaan ehkä itse aiheutettu tai jotenkin ne on tullut meidän sydämeen. Ja me ei olla koskaan oikeasti saatu niitä haavoja umpeen. Ne koko ajan vuotaa ja ne koko ajan rikkoo ja satuttaa meitä. Mutta mä luulen, että vaikka me ollaan virheitä tehty, niin kenenkään meidän virheistä ei puhuta yhtä paljon ja yhtä pitkään kuin Pietarin virheestä. Tämä mies teki yhden ison virheen, niin kuin me luetaan Raamatusta, mutta siitä puhutaan 2000 vuotta sen jälkeen vielä jatkuvasti kirkoissa ja monissa paikoissa ympäri maailman. Tämä oli iso asia Pietarille tämä lankeminen, mutta tämä on iso asia myös meille, koska se opettaa meille ja se kertoo meille jotakin meistä, mutta se kertoo myös siitä, että kuka Jumala on ja minkälainen Jumalan sydämeitä kohtaa on. Ja mä ajattelen, että tämän päivän teksti puhuu paljon syvemmästä asiasta kuin epäonnistumisesta. Se kertoo anteeksiannosta, se kertoo uudesta alusta, se kertoo suhteen palauttamisesta siihen tilaan, missä sen pitää olla. Ja mä voin vakuuttaa, että se vastaus tämän päivän otsikkoon, eli onko epäonnistuneelle toivoa, se on, että on. Tänään on toivoa epäonnistuneelle. Sen takia me ei tarvitse tätä opetusta kuunnella, ettei me tiedettäisi sitä vastausta. Kyllä me tiedetään, että se vastaus on kyllä, toivoa on. Jos Jeesus Pietarin otti käsittelyynsä, hoiti häntä, palautti hänet niille raiteille, millä hän oli Pietarin elämän suunnitellut, siihen kutsuun, minkä hän oli Pietarin elämälle suunnitellut, niin se sama on mahdollista ihan jokaisen meidänkin kohdalla. Nämä Pietarin isot ongelmat, ne juontuu pidemmälle kuin tämän päivän luettu teksti, ne juontaa tuonne lukuun 13. Ja siellä luvussa 13 ja jakeessa 36-38 Jeesus ja Pietari käy seuraavanlaisen keskustelun. Simon Pietari kysyi, Herra, minne sinä menet? Jeesus vastasi hänelle, minne minä menen, sinne sinä et nyt voi minua seurata, mutta myöhemmin sinä seuraat. Pietari sanoi hänelle, Herra, miksi en voi seurata sinua nyt? Henkeni minä annan sinun puolestasi. Jeesus vastasi hänelle, sinäkö annat henkesi minun puolestani? Totisesti, totisesti minä sanon sinulle, ei ehdi kukko laulaa ennen kuin sinä kolmesti kiellät minut. Kun mä luen tätä keskustelua, niin mä oon ihan varma, että Pietari on täysin vilpitön näissä hänen puheissaan. Hän uskoo siihen, mitä hän sanoo. Hän uskoo, että hän rakastaa Jeesusta niin paljon, että hän on valmis kuolemaan Jeesuksen puolesta. Hän uskoo, että hän pystyy siihen, mitä hän lupaa. Hän uskoo, että hän riittää. Mutta Jeesuksen suuruus näkyy toisaalta siinä, mitä hän näkee ja mitä hän sanoo. Hän näkee, että Pietari ei rakasta häntä
niin kuin hänen pitäisi rakastaa. Hän näkee, että Pietari tulee kieltämään kolmesti hänet. Ja hän näkee, että Pietari ei voi nyt seurata häntä, mutta myöhemmin se tulee vielä tapahtumaan. Eli mikään Pietarin elämässä, mikään Pietarin lankeemuksessa ei yllätä Jeesusta. Hän näkee tämän koko heikkouden, mikä tässä miehessä on. Mutta tärkeää ei ole ainoastaan se, että Jeesus näkee Pietarin heikkouden, vaan Jeesus näkee myös sen, että miten Pietari tulee lopulta armahdetuksi ja miten hän tulee kutsutuksi uudelleen ja miten hän tulee lopulta seuraamaan Jeesusta loppuun asti. Hän sanoo tässä nimittäin, että myöhemmin sinä seuraat. Hän näkee yli sen epäonnistumisen ja me äsken luettiin se profetia, minkä hän antaa Pietarille, että kun sä tuut vanhaksi, niin sä joudut menemään sinne, minne sä et tahdo. Jeesus profetoi sen, että Pietari tulee kuolemaan Jeesuksen tähden ja niin kuin perimätieto kertoo, että Pietari kuoli ristillä pää alaspäin. Miten usein kuitenkin, kun me epäonnistutaan, ainakin omalta kohdaltani puhuen voin sanoa näin, miten usein, vaikka mä tiedän, mitä Raamattu sanoo Jumalasta ja anteeksannesta ja armosta, niin vaikka mä sen tiedän, kun mä epäonnistun, niin jollakin tavalla ne Jeesuksen pettyneet kasvot tulee ja piirtyy siihen oman itseni eteen. Mä näen, että taas mä petin sut ja mä näen, että Jeesus on jollakin tavalla pettynyt muhun. Välillä on ollut jopa niin typerä, että tulee tehtyä tällaisia Pietarin kaltaisia lupauksia, että Jeesus, että mä lupaan tehdä näin ja näin. Tai sitten mä lupaan, että mä en tee näin ja näin. Ja sitten kun menee vähän aikaa eteenpäin, löytää itseensä taas rähmällään sieltä maasta sanomassa, että ei, en onnistunut. En taaskaan onnistunut. Epäilemättä tämä Pietarin lankeemus teki kipeitä Jeesukselle, mutta se ei tehnyt kipeitä sen takia, että Pietarin heikkous olisi jollakin tavalla yllättänyt hänet. Jeesus näki jo etukäteen ja kun he tämän päivän tässä tekstissä, minkä mä luin, kun he tapaa, niin Jeesuksen ei tarvitse kääntää niitä pettyneitä kasvoja Pietarin puoleen. Ja tiedätkö mitä? Sama tilanne on sun ja Jeesuksen välillä. Hän näkee sun heikkouden, hän näkee ne sun kamppailut jo etukäteen. Hän näkee, mikä se sun oma voima on. Sä et voi tehdä mitään sellaista, mikä yllättää Jeesuksen. Ja hän tuntee tässäkin suhteessa sut ihan täysin. Jeesus ei voi pettyä suhun eikä hän voi pettyä muhun, koska hän tietää, että minkälaisia me ollaan. Psalmi 103 ja 14 sanoo, että sillä hän tietää, millaista tekoa me olemme. Hän muistaa, että olemme tomua. Jumala on luonut meidät. Hän näkee ihan täydellisesti, minkälaisia me ollaan. Mutta hänellä ei ole myöskään, niin kuin Pietarin kohdalla, hänellä ei ole näkökyky ainoastaan meidän heikkouteen, vaan hänellä on myös näkökyky siihen, että miten mekin epäonnistumisten jälkeen saadaan tulla hänen eteensä. Miten me saadaan tulla tunnustamaan meidän epäonnistumiset hänelle ja miten hän saa korjata sen, mikä on mennyt rikki siinä meidän suhteessa. Tulla ottamaan vastaan se anteeksiantamuksen, minkä hän on meille valmistanut jo siellä Golgatan keskimmäisellä ristillä. Jos joku asia on estänyt meidän synnin takia meidän palvelutehtävää Jumalan valtakunnassa, niin hän haluaa palauttaa siinä kohtaamisessa meidän oikeille raiteille, niin kuin hän teki Pietarinkin kohdalla, niin että me saadaan elää hänen antamassa kutsussa ja hänen antamassa voimassa. No kun Pietari oli langennut, Jeesus oli ristiinnaulittu, hän oli kuollut, hänet oli haudattu ja hän oli ylösnoussut. Ja hän oli ilmestynyt jo ennen tätä meidän päivän tekstiä opetuslapsille, Pietarillekin ainakin kaksi kertaa kerrotaan näin. He siis tiesi, että heidän mestarinsa ja pelastajansa elää. Nyt kuitenkin opetuslapset oli lähtenyt tekemään sitä, minkä he näin niin kuin maallisessa mielessä osasi kaikkein parhaiten, ainakin osa heistä, eli kalastamaan. Pietari sanoi, että lähdetään kalaan. Pietari oli kalamies. Hän tiesi, että mitä kannattaa tehdä, jos ei ole muuta tekemistä. On arveltu, että tämä oli jonkinlainen niin kuin epäonnistuminen opetuslapsilta, että he meni kalastamaan tässä kohtaa. Jotkut ajattelee, että he oli luopunut jollakin tavalla toivosta tai uskosta ja sen takia he palasivat ikään kuin siihen vanhaan
elämäänsä ja rupesi tekemään sitä, mitä he ennen vanhaan teki. Mutta kun mä luen tätä tekstiä, niin mikään tässä Jeesuksen reaktioissa tai siinä, mitä hän puhuu, ei kuvasta sitä, että siinä kalastamisessa itsessä olisi ollut mitään väärää tai mitään pahaa. Ehkä mä enemmän ajattelen, että he odotti sitä seuraavaa siirtoa Jumalalta. Ja sillä aikaa, kun he odotti sitä, niin he teki jotakin, mistä he nautti ja mitä he osasi. Kuitenkin meille kerrotaan, että kalastuksen ammattilaiset on järvellä, eikä he saa kalan kalaa. He on koko yön kalastamassa, ei yhtään kalaa. Kaikkein paras aika kalastaa oli juuri tämä, mutta siltikään ei mitään. Tämä ei ollut millään tavalla hyväksyttävä tulos tai normaali tulos. Kunnes sitten Jeesus, jota he vielä tunnista, huutaa sieltä rannalta. Lapset, eikö teillä ole mitään syötävää? Ei ole. No heittäkää ne verkot oikealle puolelle ja saatte. Ja sitten sieltä otetaan 153 kalaa ylös. Valtava saalis. Hyvä, että jaksavat sen kantaa tai vetää takaisin sinne rantaan. Oli he sitten kalastamassa mistä syystä tahansa, niin mä ajattelin, että Jeesus luo tässä upean kuvan. Missään kohtaa, kun me luetaan evankeliumeja, niin nämä kalastajat, ammattikalastajat, ei saa yhtään ainutta kalaa ilman Jeesusta. Siinä, mitä he kaikkein parhaiten osaa, he ei onnistu kertaakaan ilman, että Jeesus on läsnä ja Jeesus auttaa heitä. Ja vieläkään tässäkään kohtaa he ei ollut ymmärtänyt todellisuudessa sydämessään sitä, mitä Jeesus sanoi siellä Johanneksen evankeliumin 15. luvussa, että ilman minua te ette voi tehdä mitään. Inhimilliset kyvyt, mitä meillä on, ne taidot, mitä me ollaan hankittu, ne ei vaan yksinkertaisesti riitä, jos Jeesus päättää niin, tai jos Jeesus ei siunaa sitä, mitä me tehdään. Mä en tiedä, että me luetaan näitä asioita ja kuullaan näitä asioita, mutta ymmärretäänkö me niin kuin lopulta meidän sydämessä edelleenkään sitä, että miten siinä meidän omassa niin sanotussa kalastamisessa, eli siellä meidän arjen keskellä, niissä asioissa, mitä me osataan parhaiten, ehkä meidän ammatissa, harrastuksessa tai mitä meillä onkaan, sielläkään me ei voida tehdä yhtään mitään ilman Jeesusta. Me tarvitaan Jeesusta ihan jokaiseen asiaan meidän elämässä. Me otetaan usein itsestäänselvyytenä ne asiat, missä me ollaan hyviä, että totta kai, mä osaan tämän ja tämän. Mutta juuri ne asiat meidän täytyy myös antaa Jeesuksen haltuun. Ei niin, että me annetaan vain ne heikkoudet, mitä meillä on, vaan hän haluaa myös ne meidän vahvuudet, missä me luullaan, että me ollaan hyviä ja missä me ei häntä tarvita. Hän ei halua nostaa meidän hengellistä puolta, hän haluaa meidän koko elämä ja kaiken, mitä meillä on. Ja tässä kohtaa opetuslasten varmasti täytyy epäonnistua tässä omassa kalastuksessaan. Ja ehkä ajattelen, että tässä kohtaa Pietarin nimenomaan tarvii epäonnistua siinä hänen omassa leipälajissaan, koska hänen täytyy oppia luottamaan Jeesukseen, jotta hän voisi jatkossa siinä kutsussa, mikä hänellä oli, onnistua ja saada voittoja aikaan. Jos joku nimittäin luotti opetuslapsista omaan kykyynsä ja omaan voimaansa, niin se oli nimenomaan Pietari, joka oli aina ensimmäisenä valmis, nopea sanomaan, tekemään. Käveli veden päällä, löi palvelijalta korvan irti ja kaikkea muuta. Pietari oli se vahva, kunnes se pohja romahti hänen elämästään, kun hän kielsi Jeesuksen. Ja sen jälkeen hän ei saanut edes kalaa. Se oli surkea tilanne Pietarin elämässä. No kun Jeesuksen henkilöllisyys selviää Johannekselle, joka oli tämä rakas opetuslapsi, niin Pietari hyppää veneestä ja muut tulee perässä rantaan. Ja siellä sitten kerrotaan, että Jeesus on valmistanut heille aamupalaa. Ja hän istuu hiiloksen äärellä. Tämä on mielenkiintoinen. Tämä hiilos on ainoastaan kaksi kertaa mainittu evankeliumissa. Se on tässä kohtaa ja voitte arvata, mikä on se toinen kohta. Siellä, missä Pietari kieltää Jeesuksen hiiloksen äärellä. Se sama tuoksu, mikä siitä hiiloksesta lähti, toisessa kohtaa muistutti hänen epäonnistumisestaan ja toisessa kohtaa se muistuttaa tästä, mitä Jeesus tekee tässä tilanteessa. Jeesus aloittaa aterian jälkeen keskustelun
Ja sekä Pietari että Jeesus tiesi, että heidän välillä oli jotakin valtavaa, mikä piti selvittää. Mä en tiedä, oletko ollut joskus sellaisessa tilanteessa jonkun ihmisen kanssa, että molemmat tietää, että on joku hirveän iso ongelma, mutta kumpikaan ei oikein osaa aloittaa ratkomaan sitä tai puhumaan siitä. Mutta tässä Jeesus osaa. Ja hän kysyy, Simon Johanneksen poika, rakastatko minua enemmän kuin nämä? Miten voisi Pietari sanoa, että hän rakastaa Jeesusta enemmän kuin toiset opetuslapset, kun hän on 3 kertaa kieltänyt Jeesuksen hetki sitten? Miten hän voisi sanoa tällaista? Entinen Pietari olisi hyvinkin voinut tehdä sen. Hän olisi voinut sanoa, että totta kai, kyllä mä rakastan sua varmasti enemmän kuin nämä toiset. Mutta nyt ei. Hän oli romahtanut. Ja joku on kuvannut, että Pietari oli ennen tätä ikään kuin sellainen mies, joka käveli keppien varassa, nojasi niihin keppeihin ja tukeutui niihin, mutta kun hän kielsi Jeesuksen, niin ne kepitkin särkyi ja hänellä ei enää ollut mitään, mistä hän olisi voinut ottaa tukea. Kyllä hän rakasti edelleen Jeesusta, totta kai hän rakasti Jeesusta, mutta hän tietää, että hänellä ei ole yhtään ansiota enempää kuin kenelläkään muista opetuslapsista. Hänellä ei ole yhtään mitään enempää itsessään, jolla hän voi sanoa, että minussa on jotakin parempaa. Musta on jotakin suurempaa. Hän tietää, että hän tarvii armoa, hän tarvii Jeesusta aivan samalla tavalla kuin kuka tahansa muukin. Eikä hän enää tarvitse olla paras. Hän ei tarvitse verrata enää, että mä pystyn parempaan kuin nämä toiset. Tällainen vertailutie on muutenkin se on äärimmäisen vaarallinen meidän kristillisessä elämässä, koska jos me luetaan Raamattua, niin Jeesus ei koskaan pyydä meitä olemaan parempia kuin joku toinen. Tai jos löydät sieltä kohdan, niin tuu kertomaan. Hän ei koskaan pyydä meitä olemaan parempia kuin joku toinen. Vaan hän pyytää, että me ollaan uskollisia siinä tehtävässä ja siinä kutsussa, jonka hän meille antaa. Jeesus olisi voinut sanoa, no pyydätkö anteeksi? Lupaatko, että sä et enää tee niin kuin aikaisemmin teit? Jos meidän lapset tekisi jotain typerää, niin mä kysyisin just näin. Mutta Pietari, Jeesus ei tee sitä. Hän ei käske Pietaria tekemään jonkinlaisia katumusharjoituksia tässä. Vaan hän tietää, että Pietari ymmärtää sen valtavan syntinsä. Ja hän ei tarvitse tehdä muuta kuin hän sanoo, minä rakastan sinua Jeesus. Jeesus tekee hänessä sen työn. Varmasti tässä on niin sisärakennettuna Jeesuksella myös toinen kysymys tai ajatus. Hän varmasti myös sanoo, että ymmärrätkö sä Pietari, että mistä se sun lankemus johtui? Ymmärrätkö sä, että sä luulit, että sä oot enemmän kuin toiset? Sä luulit riittävän, sä luulit, että sä rakastat. Sä olit ylpeä. Minkä takia Jeesus kysyy 3 kertaa? Minkä takia Pietari 3. kysymyksen kohdalla murtuu kyyneliin? Tästä on monenlaisia lennokkaita tulkintoja kehitetty ja moni on kiinnittänyt huomionsa siihen, että Jeesus käyttää 2. kysymyksessä tästä rakastamisesta kreikan sana agape, niin kuin täällä on meillä agape-ryhmä. Ja 3. hän vaihtaa sitten fileo-sanaa, joka on vähän monen mielestä eri merkityksessä. Ja Pietari vastaa joka kerta vain tällä fileo-sanalla. Hän ei käytä koskaan tätä agape-sanaa. Eli agape on näin ajateltu, että agape kuvastaa tällaista jumalallista rakkautta, täydellistä rakkautta, kun taas fileo on enemmän tämmöinen ystävyysrakkaus. Mutta kun me luetaan Uutta testamenttia, tai me luetaan kreikankielistä Vanhaa testamenttia, niin me nähdään, että näitä sanoja myös käytetään hyvin niin kuin sekoitellen ja eri tilanteissa, eri merkityksessä. Siellä muun muassa jossakin kohtaa käytetään tätä agape, jumalallista rakkautta, siihen, että joku rakastaa maailmaa. Siellä myös käytetään fileo-sanaa siitä, kuinka Jeesus rakastaa ihmistä. Eli ei voida ehkä ajatella, että tässä on merkityseroja näillä fileo- ja agape sanoilla tässä kohtaa, tai niillä olisi mitään merkitystä. Tässä käyttää vain kerronnan ehkä tällaisen vaihtelun vuoksi Johannes
näitä kahta eri sanaa. Ne on synonyymejä itsessään. Pietari rakastaa Jeesusta, sillä ei ole väliä millä sanalla hän rakastaa. Rakastaako hän fileo vai agape? Tärkeintä, että hän rakastaa. Kolme kysymystä ja Pietarin murtuminen kolmannen kohdalla johtuu yksinkertaisesti siitä, että Pietari kielsi Jeesuksen kolme kertaa. Ja tämä ei ole mitään Jeesukselta mitään puukon vääntämistä haavassa. Hän ei tee kolmea kertaa siellä ikävästi, että no, nyt tiedät miltä tuntuu. Ei, vaan tämä on enemmänkin ylimmän paimenen tapa hoitaa omaa lammastaan. Pietari on sanonut kolme kertaa, en tunne sitä miestä, en tunne sitä miestä, en tunne sitä miestä. Ja nyt hän saa sanoa, minä rakastan sinua, minä rakastan sinua, minä rakastan sinua. Ikään kuin yksitellen Jeesus hoitaisi niitä haavoja, mitkä Pietariin on syntynyt, yksitellen sitoo ne umpeen. Ja Pietari saa sen eheyttävän, korjaavan kokemuksen sen oman lankeamisensa tilalle. Ja lopulta viimeisessä vastauksessa hän tunnustaa, että Herra, sinä tiedät kaiken. Enää se ei ole Pietari, joka tietää. Nyt se on Jeesus, joka tietää kaiken. Kun me epäonnistutaan, kun me langetaan, meidän täytyy totta kai nähdä meidän synti. Meidän pitää ymmärtää, että miten vakavasta asiasta on kyse, kun me ollaan tehty väärin. Meidän on hyvä myös nähdä se, että mistä se meidän lankeaminen johtuu. Onko meillä ollut ylpeyttä sydämessä, onko meillä ollut katkeruutta, onko meillä ollut jonkinlaista kateutta tai mikä ikinä se onkaan aiheuttanut sen meidän tilanteen, että me ollaan epäonnistettu. Raamattu puhuu myös siitä, että syntiä vastaan täytyy taistella ja siitä myös täytyy tehdä parannusta. Mutta lopulta kun me luetaan tätä Pietarin kertomusta, niin se ei kerro ihmisen teosta, vaan se kertoo Jumalan valtavasta teosta meille. Se ei ole meille suuren lankeamisen ja sen jälkeen suuren parannuksen teon kertomus, vaan se on valtavan armon ja valtavan anteeksiantamuksen kertomus. Jos Pietari sai anteeksi, hän ei hyvitellyt millään tavalla tekoja, hän ei tehnyt mitään katumusharjoituksia, hän ei luvannut enää tehdä sitä ja tätä. Hän ainoastaan otti vastaan sen anteeksiannon ja armon ja hyväksynnän, mikä Jeesukselta tässä tulee. Niin se voi tapahtua myös sun kohdalla. Mikä ikinä se synti onkaan, tai se epäonnistuminen onkaan, mikä on tullut sun ja Jumalan välille, missä sä oot ikinä rikkonutkaan, niin se ei ole Jumalan armoa suurempi. Vanha tällainen puritaani saarnamies totesi joskus näin, että Kristuksessa on enemmän armoa kuin meissä on syntiä. Ja tämä on totta. Jumalalla on aina valtavasti enemmän armoa kuin me voidaan koskaan tehdä syntiä. Totta kai sen synni edelleen täytyy tulla valoon. Pietarinkin kohdalla Jeesus ottaa sen julkisesti esiin. Hän rupeaa keskustelemaan toisten opetuslasten ollessa läsnä. Mutta Jeesus ei käy sitä tilannetta läpi häväistäkseen Pietaria tai aiheuttaakseen hänessä jotenkin niin kuin vääränlaista niin kuin semmoista syyllisyyden tuntoa, vaan jotta hän saisi kohdata ja korjata sen rikkinäisen ihmisen, joka hänen edessään on. Jeesus ei halua ainoastaan antaa anteeksi ja jättää jotenkin sua jatkamaan siinä vanhassa voimassa, vaan hän haluaa hoitaa sua, hän haluaa kohdata sua. Hän haluaa uudistaa sut elämään hänen voimassaan anteeksi annettuna sitä elämää, mihin hän on sut kutsunut. Jumala ei ole onnistunut sun kohdalla, jos sä koet valtavan suurta syyllisyyttä hänen edessään. Sekin kohta pitää tulla, mutta jos sä jäät siihen, Jumala ei ole onnistunut. Mutta jos sä saat sen jälkeen sen ilon ja vapauden, saat jättää ne synnit siihen hänen ristinsä juurelle ja lähteä eteenpäin, silloin hänen armonsa on saanut tehdä sen työn, mikä sillä on tarkoitus. Ja vielä loppuun. Pietari ei saa ainoastaan anteeksi, vaan Jeesus antaa hänelle myös tässä paimenen tehtävän. Hän sanoo, ruoki minun karitsoitani, ruoki
Katsoe, kaitse minun lampaitani, ruoki minun lampaitani. Hän antaa tehtävän ja tämä tehtävä antoi viimeistään vakuuttaa sen, että Pietari on saanut uuden alun. Pietari voi jälleen palvella Jeesusta. Pietari saa tehdä sitä. Hän on vapaa. Pietari rakastaa Jeesusta ja se rakkaus Jeesukseen, sen täytyy aina olla lähtökohtana, kun me palvellaan Jumalan valtakunnan työssä. Jos me ei rakasteta Jeesusta, niin me ei voida oikeastaan saada mitään hyvää aikaan. Koska silloin, jos me ei rakasteta Jeesusta, me ei myöskään rakasteta Jeesuksen lampaita. Me ei voida olla kuuliaisia Jumalan tahdolle, jos me ei rakasteta Jeesusta. Ja kun me rakastetaan, niin me saadaan olla epäonnistuneita. Me saadaan olla langenneita. Oikeastaan, jos me katsotaan Raamattua tai meitä, ketä tahansa, niin Jumala ei ole koskaan kutsunut ketään muuta kuin epäonnistuneita ihmisiä. Mullaisia ihmisiä ei ole ikinä ollut Jumalan valtakunnan työssä, mutta he on saanut tulla valoon, he on saanut tulla Jumalan armon uudistamiksi. Jumala voi unohtaa sun synnit, Jumala voi unohtaa sun epäonnistumiset tänään. Ja hän teki sen Pietarin kohdalla, ja hän tekee sen sun kohdalla, kun sä tuut siihen valoon, tunnustat sun virheet, otat vastaan sen valtavan armon, jota hänellä on sun kohdalla. Jossakin vanhan testamentin Raamatun kohdassa puhutaan siitä, miten hän hukuttaa meidän synnit meren pohjaan. Ja joku sitä jatko sitä kohtaa, joku saarnamies, että sitten hän laittaa kyltin siihen keskelle merta, että tänne ei saa tulla kukaan veneelle soutelemaan, että niitä syntejä ei koskaan sieltä voi kukaan löytää. Jumala on ne unohtanut ja niitä ei kukaan voi sieltä enää koskaan ottaa ja kaivaa ja käyttää niitä sua vastaan. Ja huomaa, että Pietari ei lähtenyt vain niin kuin anteeksi annettuna ja sitten pikkasen rampana jatkamaan. Me voitaisiin ajatella, että okei, kun Pietari epäonnistui näin kovasti, niin kyllähän hän nyt vähän pitää kuitenkin ilkuttaa sitä eteenpäin. Tai eihän nyt ainakaan niin vahvasti enää voi olla Jeesuksen käytössä, kun hän on tehnyt näin valtavan synnin. Mutta mitä me nähdäänkään, kun me katsotaan eteenpäin? Hän lähtee uudistettuna, hän lähtee täysin uudessa voimassa palvelemaan Jumalaa. Riippumatta siitä, että miten isosti tai monta kertaa me ollaan epäonnistuttu, niin Jumala ei ole yhtään kyvyttömämpi uudistamaan meitä, toimimaan hänen valtakuntansa työssä entistä hedelmällisemmin, entistä suuremmin ja entistä vahvemmin. Riippumatta siitä, mitä siellä sun historiassa on, älä ajattele, että jos sä oot ollut Jumalan palveluksessa tai Jumalan työssä aikaisemmin, että nyt sä et enää voi siinä olla. Jumalalla on valta ja voima uudistaa sut ja lähettää sut entistä niin kuin parempaa tai entistä hedelmällisempään työhön, minkä hän on sua varten valinnut. Eli älä anna vihollisen valheiden kertoa tänään tai koskaan sulle, että sä et voi saada anteeksi. Älä anna vihollisen tai kenenkään muun ihmisen kertoa sulle, että sä et enää kelpaa Jumalan työhön sen jälkeen, mitä sä oot tehnyt. Me voidaan meidän omassa voimassa ja meidän omassa ylpeydessä romahtaa ihan täysin sen synnin alla. Mutta Jumalan armo on aina siellä valmiina uudistamaan meidät ja kutsumaan meidät takaisin. Tärkeää on se, että kun me epäonnistutaan, niin kuin me jokainen tehdään, tärkeää on se, että mihin me hakeudutaan, että me tullaan Jeesuksen luokse. Niin kuin opetuslapset kiiruhti oikein sinne rantaan, he tuli sinne, missä Jeesus valmisti heille aamupalaa, että me kiiruhdetaan Jeesuksen luokse, tullaan hänen valonsa, hänen rakkautensa alle, hänen uudistumisensa alle ja lähdetään sieltä uudessa voimassa ja uudessa ilossa. Rukoillaan vielä. Rakas Jeesus, me kiitetään siitä valtavasta armosta ja rakkaudesta, jota me ollaan jokainen sinulta saatu, Herra. Me kiitetään, että meistä kukaan ei omalla katumisellaan tai omilla hyvillä teoillaan tai millään muullakaan päässyt sinun luoksesi, vaan Herra, sinä olet ottanut meidät epäonnistuneet ja kaatuneet, romahtaneet omiksi lapsiksesi, koska sinä tahdoit meitä rakastaa ja sinä tahdoit meille antaa anteeksi. Herra, pyydän tänäänkin, että jos täällä on ihminen, joka kokee jotenkin sydämessään sen, että
hän ei enää kelpaa tai hän ei enää riitä. Hän on tehnyt liian väärin tai liian usein. Herra, mä pyydän, että sinä saat Pyhä Henkesi kautta vakuuttaa tänäänkin, että sä oot täällä häntä varten, sä oot sitä varten, että tämä ihminen saisi tulla takaisin siihen suhteeseen sinun kanssa, saisi jatkaa tästä eteenpäin elämään siinä kutsussa, jonka sinä olet häntä varten tarkoittanut. Jeesus, mä ylistän sua siitä, että ei ole mitään, mikä voi erottaa meidät Jumalan rakkaudesta, kun me ollaan Jeesus sinussa, kun me tullaan sinun luoksesi, kun me eletään siinä valossa, joka sinä olet, ja tunnustetaan meidän synnit ja niin kuin, saadaan vaan iloita siitä, Herra, että mitä sinä teet meissä päivästä päivään. Jeesuksen nimessä. Aamen.